Reisillä pomputtelussa on pari semmoista asiaa, mikä helpottaa aika paljon sitä tekemistä. Ensimmäinen on, että nostatte polven tarpeeksi ylös, jolloin saatte pallonkin menemään suoraan ylöspäin. Jos polvi jää kovin matalalle, niin pallo lähtee eteenpäin. Toinen on se, että osuma tulee nimenomaan reiteen, täällä lähempänä lonkkaa kuin polvea. Että jos polvella pomputtelette, niin varmaan karkaa pallon hallusta. Sitä on hyvä lähteä harjoittelemaan sillä, että pidätte pallo ensin käsissä, lähdette ihan yksi pomputus kummallakin jalalla ja sitten pallo takas käsiin. Kun teette tätä, niin tehkää vuoron perään. Ensin että oikea jalka ensin, sitten vasen jalka ensin. Löydätte, että mikä on se kohta, millä pallon saa helposti menemään suoraan ylöspäin. Sitten kun tämä alkaa sujua, niin voitte jossain kohtaa koittaa sitten, kuinka monta reisillä saa putkeen pomputa.